Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla käydään läpi nopeasti kasoton ilmanvuoto ja vähän niitä syitä. Tässä meillä on kasottomalli ja aika tyypillistä, että tulee ilmanvuotoa aina silloin tällöin. Ja se ilmanvuodot itse asiassa johtuu ihan tästä niinku rakenteesta. Et jos meillä olisi pintaäänikerralla, niin missä kaikki läpät on näin yhdessä tasossa, niin silloin se puurunko, kun se elää kosteudessa, niin se itse asiassa antaa periksi aika paljon enemmän kuin sitten tämä kasottorakenne. Eli jos se olisi pintaäänikerralla, niin näppäimet pikkasen täällä sitten eläisi, mutta sitten pysyisi tiivinä. Kasoton ongelma tässä tiiveydessä on lähinnä se rakenteen jäykkyys, eli meillähän on tässä nyt tämä varsi, mikä menee tänne sisälle kasottokuiluun, ja jos runko elää kosteudesta esimerkiksi, niin sitten se saattaa ruveta vuotaa joko tästä päältä tai sitten tuolta kasotosta. Se, mikä täytyy huomata, on se, että myös tämä huopanahkan ikä vaikuttaa asiaan tosi paljon. Että jos huopanahka on kauhean kova, niin se edesauttaa sitä, että pienikin ero saattaa sitten rungossa tulla tuonne vuotona paikalle. Jos ajatellaan näitä kasottoja ja Kouvolan kasottoja, niin kuin tämäkin on hopehäkki, niissä uusimmissa 60, niin se on se airsoft-systeemi, eli siinä tämä näppäin akselin laakerointi tuleekin puun sijasta suoraan metallipedille, eli siinä se kosteus ei pääse yhtään vaikuttamaan sitten näihin läppiin. Toinen kohta, missä se voi sitten niin kuin olla se ilmavuodon ongelma, on sitten, että se näppäin itsessään on päässyt löystymään se laakerointi, eli se ei aina asetu aina samaan kohtaan, se menee ehkä vähän sivuun. Ja sitten jos se alapuolelta on myös sitten kova, tullut semmoiset, katsotaan onko tässä semmoiset. Joo, eli tässä nyt näkyy hyvin tämänä, että on tämä ilma-aukon reikä näkynyt, tai tullut näkyviin tähän näin. Että tämä huopanahka on painautunut ajan kanssa ja tullut kovemmaksi, ja sormeltakin tuntee, että se on koholla. Niin tämmöinen, kun ei mene ihan tarkkaan tuohon keskelle, niin sitten tulee niitä ilmanvuotoja helposti. No, mitäs tämmöisessä sitten korjataan, niin se on sitten, että huopanahka yleensä kannattaa katsoa, että se on pehmeä. Tämä on nyt vähän semmoinen rajatapaus, että on siinä pikkasen olo, mutta on se aika kovakin näin. Niin vaihtamalla pehmeeseen kummatkin, niin sieltä saadaan sitä joustovaraa sitten täältä huovasta, että pikkuset kosteusvaihtelut häviää sinne pehmeeseen huopaan. Se on yksi tapa tehdä tätä korjaus, mutta jos ei, niin sitten voi yrittää totta kai näitä alumiinivarsia väännellä, mutta siihen en suosittele nyt lähtemään, jos ei tiedä mitä tekee, että siellä saattaa tulla sitten enemmän ongelmia. Eli tästä, jos kasottoa lähtee korjaamaan, niin älkää ainakaan siitä aloittako sitä korjausharrastusta, että se on vähän semmoinen haastavampi homma, että siellä on niin monta asiaa, mitkä täytyy mennä tietyssä järjestyksessä kuntoon, tai kannattaa tehdä tietyssä järjestyksessä, että pysyy kunnossa. Toi huopanahkojen elinikä vaihtelee hyvin paljon, mutta sanotaan, että semmoinen ehkä 40 vuotta karkeasti. 30 vuoden jälkeen, joo, voi olla myös ihan järkevää niitä vähän tarkkailla, mutta se, mikä siellä ensimmäiseksi tulee, on, että ne rupeaa tulemaan vähän kovempi klopina niistä näppäinten äänistä. Eli kun soittaa ja jos niin kuin irrottaa, niin se läppä pamahtaa takaisin kiinni siihen alumiiniseen välipohjaan ja siinä kohtaa tulee ääni. Jos vaihdetaan uuteen huopanahkaan, niin silloin tämä ääni on paljon pehmeämpi. Sitten kun näitä ilmanvuotoja katsotaan, niin siellä voit ihan kokeilla, laittakaa toi masteri päälle. Kannattaa tehdä näin näppäimistöllä, niin ne ikään kuin asettuu keskelle. Sitten me otetaan sinne palkeeseen niin suuri paine, mitä ei käytetä soiton aikana. Ja silloin ne ilmanvuodot tulee esiin. Ja totta kai sitten täytyy huomata, että jos tulee tällä tavalla tehtyä, niin sitten se sitten jossain kohtaa täytyy myös lopettaakin tehdä näin, että se paine on aina niin suuri, että se aina jostain vähän vuotaa. Sitten toinen tapa löytää ilmanvuotoja on ottaa soitin puoliksi. Eli nyt on irrotettu tuosta soittimesta ja leipattu ilma-aukot pois. Ja on tässä myös muitakin esivalmisteluja tehty, kuten tuo kielipenkit on tarkistettu ja niin poispäin.
Ja tässä nyt mulla on virityspalje, mä käytän sitä jalalla ja se painahan ilmavirta tulee sitten täältä alhaalta. Ja mä käytän myös mittaria, painemittaria tässä kohtaa ja semmonen peruspaine, soittopaine on siellä jotakin niin kuin 200-350 paskalin tietämillä ja se tiiveys, että se olisi hyvä, niin sanotaan, että semmonen ehkä 600 paskalia, yli 500 joka tapauksessa. Eli meidän täytyy olla tiiviimpi kuin se soittimen soitto. Soitto on tarvittava tiiveys. Nyt tuossa vähän sotkustaa, mutta siinä on tuommoinen pylväspalkki, painemittari, nestepainemittari. No, noin numerot tuolla on paskaleita, mutta nyt mä pistän tänne painetta reippaasti. Ei vingu yhtään, voi vähän kokeilla kovempaakin. Ei vingu yhtään. Tässä nyt tuli näitä erilaisia syitä, miksi kasotto voi vuotaa. Ei ole kuitenkaan mitenkään tarkoituksenmukaista, että sanon, että kokeilkaa juuri tällä tavalla. Eli lähinnä ajattelen näin, että jos täällä on näitä harrastelijoita, jotka itse korjailee, niin saatte tästä vähän vinkkejä. Mutta jos olette vain soittaja ja haluatte pysyä soittajana, niin kääntykää sitten ammattilaisen puoleen, joka sitten osaa arvioida sen soittimen kunnon ja antaa myös hinta-arvio, mitä se korjaus maksaa. Tällainen video tällä kertaa. Palataan seuraavassa videossa. Moi moi!